ensimmäinen lähtö on tosiaan Järvi, lähtee Pulkkinen. Pulkkinen tulee ykkösenä tuohon, ei tule kenkään tekemään. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Pien varas lähtökamera ei ollut taas mukana, mutta tänne tein mitään putke sisälle ja täällä vähän isompi tää kollektori, niin tein tähän kartion ja vingutin vielä aika lailla semmoiseksi teräväksi, sit se on johon nyt tohon asti. Siitä sitten supistuu tänne tosiaan. Sitten tuolla oli tuo mittatikku. Eihän se mahtunut paikalleen tämän uuden pakosarjan kanssa, niin laitoin tulpan siihen ja helpon ratkaisu. Nyt pitäisi alkaa tätä kammioa värkkäämään sitten sunnuntaina, olisi mahdollista tätä penkittää, jos vaan kerkiin saada valmiiksi siihen mennessä. Nokkien ajoituskin on vielä tehtävää uusiksi. Mietittävää vähän, että minkä verran siihen uskaltaa laittaa sitä erotusta vaihtotahtiin, että kun en nyt tiedä paljonko siellä sitä tilaa on, siinä on semmoset arvot kuin imu 4,5 ja pako 3,5, mutta ei ehkä uskalla ihan niin paljon laittaa sitten kun rupeaa testaamaan. Nostin moottorin pois pukista, kun muistelin tosiaan, että vähän laitoin vinnoon tuon välilaipan silloin aikanaan ja halusin nyt sitten sovittaa, että miten se kaasutin mahtuu, niin kaasutinhan kyllä just ja just mahtuu, mutta vähän siinä pitää torville raivata tiloja. Sitten tässä vaan tuli semmonen mieleen, kun ei ole ihan kaikkea aina tullut otettua huomioon, että tänne pohjalle pystyy jonkun verran jäämään bensaa. Mutta sitten jos se osoittautuu ongelmaksi, niin pitää korottaa tuo lattia. En muistanut tiivistepaperia ostaa, niin tein sen tietenkin Valeon paketista, kun ranskalaisessa vehkeessä on. No nyt pitäisi vielä tuo kansi irrottaa, toivottavasti nyt niin kuin viimeisen kerran, mutta ei hirveätä luottamusta tietenkään ole tähän masinaan. Käyttää irti ja kellotella nuo venttiilit silloin, kun se kansi on pöydällä ylös alasin, kun ne on vähän hankalat täältä. Täällä on aika minimaalinen näkymä tuonne paininkuppiin. Päättää nyt, että mihinkä ne haluaa laittaa se ajoituksen. Ehkä semmonen 4,5. Kannen pultit tullut nyt jokkishistoriassa ensimmäistä kertaa kovaat, niin luulisi olevan kovaa konekki. Siihen malliin se nyt jää tältä iltaa. Vähän tavoittelin sitä, että laittaisin sen tuonne perään ja starttaisin öljynpainet ja ehkä jopa kokeilisi kääntiin, mutta ei kerinyt millään. Motti rupeaa olemaan hyvällä mallilla. Kohta nostan tuohon perään ja yritän startilla pyöritellä sitä ja jospa sen saisi vaikka muutaman kerran poksahtamaan, niin hyvällä mieli voisi sitten mennä sitä penkkiin starttaamaan lopuksi. Kaasariksi laitoin kuitenkin tuon 40 Dellorto, että jätetään tuo solehma sen 4,5 johonkin semmoiseen projektiin, jossa ei ole kammioimusarja. Sytytys oli 180 astetta pielessä ja näkyy tuo imusarja vuotava vähän niin kuin joka hitsauksesta, että ei se valehitsarilta onnistu. Kokeillaanhan nyt, että saataisiko yhtään elonmerkkiä tuohon koneeseen. Tuo riittää.
riittääkin jo meikäläiselle ja tota, ei muuta kuin sitten ottaa uudet öljyt ja suodattimet ja tulupat mukaan ja bensa ja NR lähtee tuonne penkkiä kohde.